Terve, terve, törmännaturit, tervetuloa jälleen uudelle videolle. Voiko sanoa jälleen? No ei voi sanoa jälleen, koska siitä on ollut reippaasti yli viikko, kun viimeksi on tullut videota. Se olisi mun akellun avaamessa. Joo, mä en tiedä mikä idea siinä oli, mutta siis joo, jotain oli. Jos ei olisi ollut tullut silloin, niin olisi ollut melkein 2 viikkoa, ei mitään videota. Ja se olisi jo luokiteltu lähtemiseksi, tai no, ei luokiteltu, mutta siis jotkut, jotka ei tunne, tai ne, jotka ei tunne mua, olisi silleen, tai että mä olisin pitänyt taukoa. En ole pitänyt taukoa, ja jos pidän taukoa, mä en totta kai ilmoittaa siitä. Toisin kuin mä viime kerralla en tänne ilmoittaa. Mutta, kuitenkin, tänään on, tämä vlogi on vähän erilaisempi kuin aikaisemmat vlogit. Periaatteessa se weekend vlogi on samantyylinen, mutta tässä vlogissa me mennään kylpylähotelliin. Niin päivä alkoi siihen, kun mä pakkasin en pakannut siinä päivänä, mutta niin mä vein niitä tavaroita autoon ja se lähti autoon. Ja 3 tunnin ajomatkan päässä me päädyttiin tonne Saimaan järvelle. Sanoin, Saima on se järvi nimittäin. Ja joo, se on Imatran puolella paljon enemmän kuin Mä sanon tässä video aikana Lappeenranta kautta Imatra. Se on paljon enemmän Imatran puolella. Se on melkein Imatran keskustassa, niin joo, anteeksi siitä. No, mitä me eka tehtiin, me mentiin katselemaan hotellia ja sitten me mentiin sen jälkeen me mentiin kylpylään, tai sinne itse kylpylään, se on kylpylähotelli. It's going to be rough tonight. Ja sitten mä unohin semmosen avainhomman. No mä, kukaan ei antanut sitä mulle, enkä mä tajunnut, että meillä oli semmonen. No joo, room tour. Mä otan kaappeja, niin vessa mentiin jo ohi. Joo, vessa tuolla on minä, mä en itse ole vessa. Se täällä on äiti, sä voi nukkua tuossa, tulee joku tommonen. Mä nukun mun veljen kanssa samassa sängyssä, se on harmi, että se on tämmönen. Jos mennään tänne. Rassi, täällä on aika pimeä. Onks täällä on valot? Kyllä. Ottakaa. Nyt. Ei noikaan paljon ole. Joo. Täältä näkee kyllä paljon, mutta emme nyt tälle illalla nähdä. Mut joo, siinä on room tour. Ja sitten pari tunnin kuluttua sen jälkeen, kun tultiin kylpylästä, niin mentiin syömään. No niin, me mennään nyt taas syömään pizzaa alakertaa ja joo, sitten me mennään katsoa elokuvaa täällä meidän huoneessa ja mennään nukkumaan. Syömään tulossa. Teitä on 4. Yes, thank you.
Ja se ravintola oli pizzeria. Tän suurassa niissä ruuissa oli pizzaa. Se oli Classic Pizza, sen paikan nimi, niin pizzeria se varmaan. Ja sitten mä tilasin sieltä semmosen pizzan kuin Idiotto. Sopii minulle hyvin, Idiotto. It's with the barbecue sauce, bacon. No niin, no niin, me tultiin tänne näin tota. Takaisin otin veljen piti mennä tota vähän tääkin juttuja. Mutta siis, mulla on hiukset jatkas. Käytiin esikö uimassa, kuten taisin tänään. Joo, siis no. Joo, mä taisin sen tätä, en mä nyt enää sitä tätä teille, mut. Joo, mä oon täällä Saimassa kautta Lappeenrannassa, kautta Imatralla. Mä oon kuulemma Imatralla enemmän kuin Lappeenrannassa, niin. Imatralla ja Saimaan tota. Joo, Saimaan tuo järvi. Saimaan järvi on tossa noin. Ihan vieressä jo. Joo. Ollaan täällä 2 yötä, 3 päivää. No niin, sen jälkeen katsottiin elokuvia, muistaakseni, ja joo. Ja sitten menimme nukkumaan. No sitten 9 aikaa mentiin syömään, tai 9.30 jälkeen, koska 9 alkoi ruuhka-aika. Mentiin syömään ja joo, tein näitä. Sitten me taidettiin vähän päästä. Tai joo, itse asiassa mua väsytti hirveästi, niin mä nukuin sen tunnin jonkun päiväkkäärit. Ja sitten mentiin uimaan taas kylpylään. Oli siellä 2-3 tuntia. No niin, mä vedin yhden torkun tuossa 1-2 tuntia nukuin ja mä menin nyt, tai me mennään nyt uimaan kylpylään. No ehkä mä oon nyt käytiin uimassa. Ja tässä kyllä. Niin, joo, tämmönen on siis tuota me lupiautoa täältä on. Etuovi on tossa. Joo. Tämmönen näkyy. Ei illalla näkyy, mut tuovi paikka on niinku sitä ikä loita. Pelottava paikka toi, mut Ola on Saamajärvi ton talon takaa. Tai tän rakennuksen osan takana. Ja sitten taas syömään. Joo, syömään me mentiin. O'Leary'siin, se on semmonen amerikkalainen paikka. Siellä mä otin. No, siellä mä söin hampurilaisen. Nyt kun mä mietin, että onko siitä klippiä. Mä oon editoinut mun videon täysin, mut mä en vielä näitä laittanut. Nää mä laitan erikseen, koska joo, tein näitä tietokoneen kautta. Niin, se ei ole siellä. Mut joo. Siinä oli hampurilainen ja ranskalainen, aika simppeli hampurilaisateria noissa pikaruokan ravintolassa on nimeltään. Joo, anteeksi. Mä kyllä kuvasin sen, mä muistan sen, kun mä kuvasin, mutta en laittanut tätä videoa. No niin, nyt me mennään syömään. Joo, mennäänkö syömään? Mennään syömään. No, siinä olikin se päivä taas. Ei ole mitään erilaista tapahtuu. Teillä on itse asiassa aamupala oli varmaan erilainen. Tapahtui eilen, mutta tai niin eilen siinä päin. Mutta kuitenkin siinä. Hyvää yötä, terminaattorit. Nähdään huomenna. No niin, huomenta. Mennään nyt syömään. Aamulla lähdettiin mentiin syömään. Tämä on viimeinen päivä siinä hotellissa. Tämä on viimeiset 3-4 tuntia siinä hotellissa. Sitten syötiin, just hypättiin ruokaajien päälle, joten ei meillä löyty mitään ruokaa eikä lasia, mistä voi juoda. Mä yritän saada täällä ruokaa. Täällä on kaikki paikat täynnä. Täällä on ruoat vähissä. Täällä ei ole lasiakaan saada.
Ah, nyt tuli lassi, okei. Okay. Mä menen hakemaan juotavaa. Yeah. No, tässä saattaa olla sitten lopputulosta. Tästä ruuista. Näin, tuossa on muu. Tai varmaan ketään muu. Jotain jogurtti. Joo, hirveen kanssa. Mä olen nyt jopa saanut niin. Tähän sitä on mehun. No, yrittää tuolla jonossa. No, sitten mä käytiin ruokailun tai syö ruoan jälkeen. Me mentiinkin jo. Pois. Joo, me mentiin pois. Ai perona, ja sitten samalla kun me tultiin, niin kuunneltiin musiikkia, no radio tietenkin, mutta jo vähän klippejä siitä. Joo, nämä on sallittua, saa kuulemma olla. Mä katoin tämän tiedon ihan varmistaakseen. Mun päässä se oli 7 sekuntia, mutta se on puoli minuuttia, eli 30 sekuntia saa olla joku musiikkibiisi soimassa. Tämä tietty biisi saa olla Suomessa 30 sekuntia mun videolla, niin se ei ole copyright. Siis mulla ei ole copyright, mutta siis mä saan laittaa sen mun videolla, jos se on alle 30 sekuntia. No, me mentiin hobi oli, mulla oli yllätys. Ja se yllätys oli paparevan mun peli, että mut tuli viiveen 2 vuotta myöhässä. No niin, mä ollaan nytten kotona. Kello on, mitä kello on 2. Mä ajattelin mun pelit, että mun ei oo jotain 2 vuotta vanhaa. Jotain tai myöhässä, ei vanhaa. 2 vuotta myöhässä tää mun juttu. Mutta kumminkin mä sain tän nytten, me tultiin kotiin. Mutta joo, anteeksi kun kesti näin kauan. Mä olisin voinut editoida tätä koko jutun mun tietokoneella. Mutta sitten mä olisin joutunut ottaa, kunnes se tulee iCloudiin, tai mä olisin yksitellen joutunut sähköpostin kautta lähettämään, tai sitten muistitikun kautta tietenkin, mutta mulla ei ole muistitikkua. Joten joo, sen takia kesti niin kauan, koska mä en ole selittänyt, anteeksi, syy miksi kesti niin kauan oli, mulla oli kokeita, mulla oli siirto Espoosta Riihimäkeen, ja niin, no koe oli varmaan se, mikä vei oikeastaan eniten tästä aikaa. Mulla on itänään koe. Ja mä luin siihen viikonloppuun heti sen jälkeen, kun mä tulin, niin sinä päivänä ja sitten sen jälkeen. Mä luin siihen kokeeseen paljon. Sitten mä tein myös matikan tehtävän, mutta se on syy, miksi mä en saanut tätä videota editoitua. Mulla oli aina kuvattu tämä, mutta mulla ei ollut editoitua. Mutta kuitenkin. Kiitos kun katsoit, jos katsoit. Sarahaa löytyy edelleen ja vielä tuolta alhaalta descriptionista. Saa mennä laittamaan Q&A-kysymyksiä vastaille niin sitten kun on tarpeeksi. Niitä on tullut hyvin vähän. Saa mennä laittakaa please. Kiitos kun katsoit, jos katsoit, hänen seuraavassa voi nähdä.